No niin, moro moro vaan taas kaikille. Asko ja Irrallinen haittatekijä täällä aloittelee uutta videoa. Tänä päivänä mulla on ilo ja kunnia saada tänne vieraaksi Kiiskilä Aino. Aino on Oulun golfkerhon lupaavia junioreita ja tällä hetkellä pelaa Suomen juniorimaajoukkueessa. Niinhän se oli. Kyllä. Ja oot pelannut siellä nyt siinä maajoukkueessa kuinka kauan? No tämän vuoden nyt. Ollut mukana toiminnassa? Joo, tällä kaudella ollut eka vuotta siellä. Loistava. Ja Ainon kanssa tänä päivänä minä ajattelin ottaa semmoisen haasteen. Ensin otetaan Bullseye-kisa siihen tyyliin, että voittajalle tulee 1 piste. Sen jälkeen otetaan Long Drive-kisa. Pitää katsoa, että veänkö minä driverilla vai spoonilla sen kisan. Ja siitä tulee voittajalle 1 piste. Ja lopuksi pelataan 9 reikää reikäpeliä. Ja siitä reikäpelin voittajalle tulee 3 pistettä. Elikkä reikäpeli voitolla voit kuitata sen koko skaban sitten itselle, mutta katsotaan kuinka käy. Kerrotko vähän itsestäsi vielä? Mun nimi on Aino ja asun Oulussa ja on kotoisin Oulusta. Ja mä oon aloittanut golfia harrasteryhmässä 6-vuotiaana ja se on Green Cardin 6-vuotiaana ja nappulagolfissa olen käymään 3-4-vuotiaana. No niin. Ja silloin pienenä aloittanut ja sitten kisaa mä aloitin varmaan 8-vuotiaana Easy-sarjassa ja sitten siitä lähti lyöntipelisarjoihin ja nyt on, mitä mä täytän 15, niin nyt on maajoukkueessa tänä vuonna niin ihan hyvin mennyt kaudet. Kyllä. Ja, niin. Loistavaa. Siitä se ura lähtee eteenpäin. Niin. Pikkuhiljaa. Kyllä. Rupatellaan tuossa peli edetessä ja kisa edetessä vähän lisää. Mutta aletaan pelaamaan heti. Ei jaaritella se enempää tässä. Ja pistetään palloa ilmaan ja katsotaan miten minulle käy tässä skavassa. No niin, eli aloitetaan tällä Bullseye-kisalla. Ja ensimmäinen reikä näyttäisi olevan 107 metriä. Minä lähden lyömään rautaysillä. Semmosia keveitä vetoja. Katsotaan mihin pallo päätyy ja joutuuko vaihtamaan mailaa kesken reijät. Ei muuta kuin hyviä lyöntejä. Kiitos. Ja pidetään hauskaa. On tämä 9 kyllä ihan liian iso maila. Onneksi et ottanut sitä 9. Niin, se olisi ollut tuolla ihan takametässä. Puotetaanpa vähän grippiä alaspäin. Ja siinä olisi ollut mitta ihan ok. No olisi se mennyt pitkäksi. Kokeillaanpa 1 saada edes tuonne keskelle. Joo, pysy. Ai, pikkusen rullas pitkäksi. Jep. Joo. Mulla on pitseri ja lähdetään testaamaan, että mitä tulee. Hyvähän siitä tuli. Niin. Aina kun on par 3, niin pakko tulla hyvä. Oho. No mutta... Se on vesipallo. Niin. Ei haittaa. Menee. Joo, se on 50 todennäköisesti. Joo. Ei ollut vedessä. Kyllä. Ja rullaa. Mene. Täydet pisteet viimeisellä veolla. Niin. Aivan loistavaa, hyvä. Kiitos. Hyvä siihen viimeiselle tälle panostaa. Kyllä. Ja seuraava 90,5 metriä aika lailla. No ärsyttäviä nämä mitat. No just semmosia mittoja, mitä tuolla kentällä. Joo, no just niitä, että vähän kädet tärisee näissä mitoissa. Mikä ne pistää tärisemään? Se voi olla itse asiassa pitkä tuokin lähti niin alalavalta. Joo, eikä spinnannut ollenkaan takaisin. No 50 pojoa. Niin, sinä muuten johat. Mä en tiedä miten. Se oli se ratkaiseva lyönti. Paineen alainen on ratkaiseva viimeinen lyönti, niin eihän se ole kuin pistää selkeälle. Niin. No, se oli ihan, mitta oli ok. Se on hyvä. Joo, kyllä se kelpaa. Kelpaa. 600 pojoa viimeisestä. Oi että. Menit johtoon sillä. Joo. No, sinun täytyy saada vain 500 pojoa tältä reijältä, niin tiedät kärkipaikan. Ei oo vaikea homma. Mulla on 5-2. Kyllä mä luulen, että se on ainakin myötä tulee ihan hyvää mailla. Ja stop. Noin. No niin.
Siinä se näkee, että lupaava alku. Siinä se näkee, että miksi Aino on maajoukkuepelaaja. Niin. Vähän liian pitkä. Vähän meni pitkä. No mutta jäi silti Kyllä, punaiselle. hyvät spinnit oli siinä, pysähtyi tuohon. Jäi. Hyvä. Jäi valkoiselle. Loistava. 600 pojoa viimeisestä ja ai. Nyt on jo melkoinen kaula. No mutta nyt on tämmönen vähän paha väyläkin. No nyt on tämä, nyt mennään ylöspäin melkein 9 metriä ja mitta on 70 metriä. Olisikohan se tuo 5-8 vetsi tähän hyvä? Se ainakin nostaa ylöspäin. Se pitäisi olla aika hyvä. Hyvä. Joo. Hyvin spinnas. Mitta oli, kyllä. No, siitä tulee 50 pojoa vielä. Ei se ihan keskelle mennyt, mutta no mutta se on tossa ihan hyvä. jees. Se tulee se 600, kun se tulee kaksinkertaisen. Joo, eli mulla on 5-4. Oho, mitkä spinni! Ei, se tulee keskelle ja spinni. Tule. Ei jaksanut ihan. No nyt viimeisellä, jos siihen tulisi vielä vähän enemmän backspinnia. Aivan loistava. Hyvä. Oho, 1000. Niin, siitä tuli vielä tuliko kolminkertaiset pisteet, tuplapisteet, niin olikin. Kyllä siinä on Ainolla nyt semmonen kaula, että No hei, ei voi vielä tietää. Se on hyvän näköinen. Stop. Ui, oli mennä kuppi. Oli hyvä. Voitaisiinko no niin. saada reikää? Voi. En tiedä paljon siitä tulee pisteitä. Tuleeko ollenkaan pisteet? No tuli sieltä 50 plus. No, mutta siitä tulee 50. Joo, 50 tulee. No se rullasi. Se on hyvä. Joo. Mut siitä tulee se 50, niin tuplana tulee. Niin, tuplana 50. Vähän taisin tällä väylällä nyt ottaa kiinni etumatkaa. Niin, otin. 600 pojoa on ero. Olisikohan se tuo 5-8? Hyvä. Joo. No mut siitä tulee se 50 pojoa, niin eihän se sitten. Tuuli ottaa. Tuuli painaa, joo, näköjään. No, mutta se on tuplana sieltä. Ei, 600. No 200 silti hyvä. Mulla on jälleen kerran tää 5-4, mä en selkeästi onko se sinun lempimailla? Voi olla. Se on sinne ainakin luottomailla aina. Mikä on muuten lempimailla sulla? No siis mulla on ehkä rautakasi ja hybridi. Ei, miksi mä aina tonne? No. Eli paikalla olisi ollut. Niin, ja ei se mitään, koska vielä voi vettää sitten viimeisen siihen keskelle. Niin. Tostakin taas sitten loistava. tulee se joku piste. Joo. Ja nyt vielä tuplapisteet keskelle, niin... Niin. Sitten on hyvä. Sellainen pikku feidi kun tulisi, niin sitten hyvin ottaa siihen niin. tuuleen. Eihän se ole kuin lyödä siihen se pieni feidi. Niin. Ja takaspinneillä. No, mutta se on siinä hyvä. Kyllä. 600 pojoa siitä. No niin, viimeinen väylä. Eroa 7,5 pojoa. Ja matka on 109,8 ja alas mennään 3,2 metriä ja myötätulta 4 metriä. Niin se voisi olla 50 tai sitten se on pitseri. Lähdetäänpä lyömään sillä 50. Nyt näkee, että onko mitta oikein. Ja no vähän pitkä jopa. Oli niin paljon voimaa, että niin. oli pitkä. Pitää vähän, otetaanpa grippiä vähän alaspäin ja samanlainen swingi, niin silloin se pitäisi olla ihan just. Ja nyt feidaa. Se on hyvä. Pidä. Rullaa. Ohittako justiinsa niin tolleen kuin niin. pienestä kiinni? No nyt te keskelle viimeinen. No niin, nyt keskelle. Tämä on viimeinen mahdollisuus keskelle nyt tämä, niin sitten pistetään Ainolle vähän painetta. Se oli mitaltaan paras. No se oli kyllä hyvä silti. Kaikki meni just vähän se ja pitkä kun tulee. No tuli siitä se 300. Joo, 600 tuli. Itse asiassa sinä olet voittanut jo tämän, mutta paljon pistetään tavoitteeksi pisteille tälle väylälle. Ei kun siis
kisalle. 4900 on nyt kasassa, niin... Kyllä mä sinne ainakin 5500 sinne ehkä sais. No ainakin voi laittaa tavoitteita. 5500 on tavoite. Joo. Noniin. Ainakin lähti ihan piikki Ja suoraan. tuuli painaa vähän vasempaa. Se on keskellä. Mene. Mene kuppi. Ei ihan mene. Aivan keskellä. Aivan mahtava veto. Kiitos. Kun laittaa tavoitteita korkeaksi, niin pakko vetää vielä lyöntejäkin. No se tuli melkein siinä jo se 5,5 tonnia, että se on 6,5 tonnia tavoite. Niin, pitää ehkä laittaa tonnilla enemmän se tavoite. Nyt kun tulee vielä kaksinkertaiset pisteet, niin No niin. se on samanlainen. Ehkä vähän, no joo. Ei, kyllä se Vähän roinen. vähän väänsi vasemmalle. No ei Mutta haittaa siitä tulee ollenkaan. tuplapisteet. 600 pojoa siitä. Taitaa olla se 6,5 tonniikin vähän liian. alamitoitettu tavoite. No nyt ollaan 6 tonnissa. No keskelle. Keskelle vielä, niin sit se on kyllä, onko se sitten 7? Sitten on 7 tonnia. Katsotaan mitä. Siitä lähet. Ja vääntää vasempaa. Paina. Ei jaksanut ihan kääntää tarpeeksi. No mutta tostakin saa 600. 600 tulee siitä, niin Se on sitten. lopputulos on 6600. Aino vei tämän Bullseye-skaban, eli Ainolle piste siitä. Seuraavaksi lähdetään lyömään pitkälle palloa. No niin, Aino pääsee aloittamaan tämä pituuslyöntiskaban. Ei muuta kuin pistä vaan palloa ilmaan. Katsotaan, että millä mailalla minä lähden sitten lyömään omat lyönnit, että mikä on Ainon lyöntimitta. En tiedä ollenkaan, että katsotaan. No, en ihan mäkään kyllä tiedä, mikä se tänään. Nyt vaan tarkoitus, että niin pitkälle palloa kuin pystyt. Ainakin se oli ihan pikki suora. Että... Joo, se on semmoinen golflyönti, että se on väylällä. Niin. Siinä alkoi olla kiukkua vähän takaa. Joo. 2. No niin. 2. Nyt on varmistettu lyöntimitta, niin ei muuta kuin kiukulla vaan. Joo, palloon koko ajan tulee lisää vauhtia. 4 mailia enemmän kuin äskeisessä. Kyllä se meni eelle. 2,25. Pikku se aina. Oho, se vähän on samat vauhdit, mutta siinä se on draw. No niin, ja taas mentiin uusiin ennätyslukemiin 2,30. Pikkuhiljaa se sieltä tulee. No niin, 138. Nyt mennään jo 2,40. Pysy vaan paanalla. Ei, siinä taisi olla spinniä vähän enemmän, niin... mutta pallonvauhdit oli paremmat kuin äskeisessä. Et tuossa oli parhaat pallonvauhdit, mitä on ollut. Jep. 20 sekkaa aikaa, viimeinen drive. Tähän nyt kaikki, mitä löytyy. Lähti vähän liian korkean. Joo, vähän korkealle lähti. No mutta siinä oli jo hyviä raiveja aikaisemmin. Kyllä. 2,30 oli 2,29,9, 2,30 pyöristettynä. Joo. No niin, minä lähden lyömään spoonilla. Driverilla en lähde vetämään tuota mittaa vastaan, että se olisi ihan niin kuin järjetöntä touhua. Niin otetaan spooni kätteen ja toivottavasti mulla nyt mitta riittää tähän. Jos ei riitä, niin sitten pistetään reikäpelissä kampoihin siihen malliin, että otetaan pisteet kotiin tai jotain. En ole spoonilla koskaan tätä pituuslyöntiä harrastanut, että se on drive ollut aina kädessä, mutta katsotaan nyt, että minkälaisia mittoja täältä lähtee. Oho, se lähti ihan alalavalta. Oli hyvä lyönti. No joo, hupsista heija. En ole spoonilla ennen tuommoista mittaa lyönyt, että... No kerta se on ensimmäinenkin. Ainakin tuli hyvässä paikassa lyönyt. No joo, nyt vaan tuosta sitten paremmaksi. Pitää jättää ensi kesänä driveri backiin, jos kertaa spoonilla heittää tällä lailla, niin mitä sillä tekee? Meneekö vielä pitemmällä? Meni. Oho! Ihan hirveä. Rullaa, kun menee niinku...
Joo. Lyönnissä on varmaan sitten jotain kehitystä tapahtunut. No on kyllä. Tai sitten se vaan kertoo siitä, että mulla on ihan vääränlainen varsi tuossa minun driverissa, että se ei vaan toimi. Pistetään vehkeitten syyksi taas kaikki. Niin, aina pitää olla tavoite. Niin. Tai sitten minä olen tähän asti vaan spoonilla silitellyt palloa, kun niin. Nyt lyöpi silleen niin kuin, ei raivolla, mutta koukku. Se oli ihan kantaus. Aika huomattava toi ero siinä mitassa, kun tulee. Huono osuus. Niin, se on aika iso se ero. No se oli 253 tuo paras veto. Joo. Tästä kisasta pisteet mulle, mutta sitten lähdetään ratkaisevalle 9 reiän reikäpelikierrokselle. Ja siellä se jännitys tiivistyy, että kumpi tämä Skaban nyt lopulta vie. Vähän jännitystä tähän peliin. No niin, nyt ennen kuin lähdetään sinne ratkaisevalle takaysille menemään, niin otetaan irrallisen haittatekijän nopea par vitonen. Minä olen pistänyt listan kysymyksiä, mitä minä tuun tulevaisuudessa esittämään kaikille vierailijoille minun videoilla. Ja katsotaan, että minkälaisia lempiasioita löytyy golfin parista näiltä nuorilta tulevaisuuden luppauksilta tai sitten vanhoilta jääriltä, jotka minun kanssa lähtee pelaamaan. Elikkä, ootko Aino valmis? On. Okei, lähdetään liikkeelle. Putti vai chippi? Chippi. Draw vai fade? Draw. Layuppi vai toinen lyönti greenille par vitosilla? Toinen lyönti greenille. Ei ikinä 3 puttia vai 100% väyläosuma? 100% väyläosuma ehkä. Hole in one vai albatrossi? Hole in one. Ootko koskaan lyönikolari? En, mutta on aika lähellä. Okei. Ja kyllä mä luulen, että se on holari ennemmin kuin albatrossi. Kyllä. Joo, Yes. kyllä se on. Hyvä homma. Kiitos Yes. tästä. Kiitos. Vierailijalle esitin kysymyksen, että mille kentälle me lähdetään pelaamaan 9 reikää reikäpeliä, niin ainoa ratkaisu oli Evian Golf, eli niin, Evianin golfkenttä, missä pelataan se naisten touri aina. Kyllä. Joo. Ja Aino on käynyt täällä pelaamassakin itse asiassa aikaisemmin. Se oli Evian Junior. Champion. Ei ku, mikäköhän se oli? Se on Amundi Evian Junior Championship. Okei. Eli junnujen kuitenkin semmonen iso kisa, missä oli porukkaa ympäri. Joo, sinne Golfliitto valitsi 2 alle 14-vuotiaista tyttöä ja poikaa, niin mä pääsin sinne sitten viime syksynä pelaamaan. No niin. Tämä oli aika hieno kokemus päästä sinne kentälle. Kyllä. Nyt pelataan reikäpeliä Ainon kanssa 9 reikää. Ei keretä koko kierrosta ikävä kyllä pelata. Mutta tällä 9 reijän reikäpelillä nyt ratkaistaan sitten, että kumpi vie tämän meidän tiukan haasteen. Jep. Yes, lähdetään lyömään ja rohkeasti vaan driverilla. Ja sieltä kääntyy. Se on se sama paikka missä. Kyllä. Oi, että hyvä pompua. Aivan loistava. Oikein valuu. Loistava lähtö. Kiitos. No niin, ja nyt otetaan tämä uusi luottomailla käyttö. Väylät kun on kappeita, niin minä en ihan tuohon minun hehtaritykki driveriin luota, niin lähdetään tällä spoonilla vetämään, kun long drive Skabassa, niin se näytti toimivaa hyvin. Ja oli ne veotkin suunnalleen silleen keskellä latua ja mittaa oli, niin eihän siinä, painetaan menemään. Jep. Käänny takas. Se on heti siellä autista. No niin. No mutta otetaan reikäpeliä, se ei haittaako se niin, yksi väylä. Kyllä, tämä oli ensimmäinen väylä vaan. Ja kaikki on vielä mahdollista. Minä voin luovuttaa tämän väylän, mutta en minä nyt vielä luovuta. Älä vielä luovuta, kun mä kaikki on mahdollista. Se lähti nyt sinne oikealle, mitä minä sanon, mutta se on pelattavissa. Mutta se on pelattavissa. Kait. Kyllä se on. Kyllä sitäkin pääsee jotenkin lyömään. Antaa sun se lyödä. On minun lyönti. No ei olisi paha paikka siinä. 200 metriä lipulle. En minä nyt puu 3 tähän lyö, kun minä lyön puu 5. Uskon, että se toimii tuosta paikasta. Se on hyvä. Anna kyllä lyönti. No joo, kyllä toimii. Pysy. Kyllä se pysyy. Vähän vaan kiertää greeniä ympäri. 2 puttia, eli minä teen tähän nyt tuplan. Ei olisi paha. Mä voin vielä tässä innostua liikaa. Ja mä lähden hyökkäämään rautakutosella, koska on reikäpelistä kyse. Ei lähdetä nössöilemään.
Se on just oikea asenne. Hyökkäämällä golfia pelata. Ei menetä yhtään mitään vaikka lyö. Lähti vähän oikein. Sulla on tuossa puskassa. Ei oo. No ei. Chippipaikka. Oi että pääsee chippaamaan. No niin. No mä lähden lyömään vasemmalle kallistaa. 5/4 semmoista vähän korkeeta. Ja otan sen alas sitten tossa vähän kumpareen alapuolella. Niin ei oikein tiedä, että miten nämä pysähtyy nämä greenit, mutta kyllä. Aina voi kokeilla. Se on hyvä. Yllättävän hyvä. Älä mene yli. Aika liukkaat Oho. nää. No olipa tosiaan. Nyt vaan chippi 3 metriä sisään, niin reikä on sinun. Pysy. Se oli yllättävästi pinnalla. Kyllä. No. Kyllä se on 3 metrissä, ihan varmasti. Ei. 4,6 metriä, Tupla. sulla on 9. Ja tupla. Oi Se menikin että. tasan. Tuli tämmöistä chippipelleilyä, niin tää on kiinnostavaa väylä. Vaan tai 100 metriä, kun ottaa tuon korkeusero huomioon. Mä lähden samalla määrällä, kun sulla on paikan päällä kyllä. Näyttää linja ainakin tosi hyvältä. Jep, vaan liian pitkä. Noin. Ihan siitä hyvä. rulli vielä alas. Mene. No siinä on hyvää tälle väylälle, niin Paari. kyllä se on paari siinä. Kyllä. Kyllä se olisi pöydäkin maistunut, mutta Niin. ei nyt aleta. 132 metriä tuulipainon vasempaan. Mut se tulee sieltä niiden muotojen kautta. Ei, kun se heitti tuonne. No mut sä pääset chippaamaan. Kyllä, joo. Ihanaa. Tätä lobia minä just treenasin keskiviikko se oli, kun minä treenailin lobia, niin nyt tämä pääsee tosi koetukselle. Tärkeässä paikassa. 1,4 metriä mennään ylöspäin, 19 metriä matkaa. Niin nyt piirretään päähän vaan kuvaa, että minkälainen se on. Alas. No ei, kun sehän oli ihan juuttaan pitkä. Nyt jos minä upotan, niin se on tasa. Kyllä näin. tästä voi upottaa, ei olisi pahaa. Joo, ei kallistuksia. Tuonne oikealle matkaa 22,9, eli vähän tuonne vasemmalle puolelle reiästä. Niin ei kun jäi lyhyeksi. No niin, Aino, 1 up. Jes, tää on kapea. Reikäpelin takia lähes lyömään raivia. Trackman näyttää nyt, että Aino olisi 2 up. Ensimmäinen väylä kyllä meni niin kuin scratchinä tasaan, että voi olla, että siellä unohtui tasoitukset päälle. Niin minä pistän oikein tilanteen sitten, että mikä se on pelissä. Että tällä hetkellä Aino 1 up, niin pysytte katsojat tekis sitten ajan tasalla. Ja sieltä se oma pieni draw. Kyllä on nätti. Kiitos. Se on mun luottodraw, siihen voi aina luottaa. Joo, te ei tarvitse kun lyödä, niin se tulee. Niin, se tulee sieltä. Joo, hybridilinjalle. Et lähde uhkarohkeasti lyömään. En lähe. 290 metriä drivilla en saa greenille ja spooni ei yllä greenille, vaikka se menisi sen maksimaalisen 250. Sitten oltaisiin ärsyttävällä 240 metrin, 40 metrin matkalla. Niin Jep. mikä on tällä hetkellä muuten sulla pelissä semmoinen osa-alue, mitä haluat kehittää kaikkein eniten? No siis, mulla on ehkä sellainen, ihan vaan sellainen varmuuslyönti ja semmoinen, että luottaa itteensä. Että enemmän ehkä henkisessä puolessa on tällä hetkellä, että lähtisi ihan rohkeasti aina vaan yrittämään. Että vähän sellaista rohkeutta ja niin se on ehkä suuri semmoinen, mitä nyt tehdään. Semmoinen kehityskohta on että mihin kannattaa missata ja miten kannattaa pelata väyliä ja just tämmöistä, että kun alkaa olla niinku lyönnit hyviä ja mittoja alkaa olla ihan hyviä, että riittää kaikennäköisesti. Sitten vähän sellaista niinku strategiaa ja sitten semmoista, että on rohkeutta myös lähteä aina yrittämään vaikka 2 päälle parvitosella ja tämmöistä. Niin ei ole semmoista, että mä lähden nostamaan vaan nyt 5-8 sitä palloa. Joo. Miten muuten teillä siellä junnukisoissa ei taida saada kädiä olla? Nyt ainakaan koronan takia ei ole saanut olla, mutta en oikein tiedä, että saako olla, kun mä oon pelannut sillä tasolla koko ajan, kun on ollut koronaa, että ei ole ihan varmaa, mutta ainakin niissä, sitten kun menee isompiin kisoihin, niin kyllä siellä sitten saa olla. Niin että, just. Joo, 2 puttia siitä ja paari korttiin. Tämmöistä tasasta. Joo. Tupla paari. Niin. Nyt ollaan siellä minun vahvuusalueella, eli chippaamisessa. Ei todellakaan. Se on se alue, missä mulla pitäisi parantaa omaa peliä niin kuin kaikkein eniten. Minun chippaaminen on ihan hirveä.
Mulla on ehkä just toisena. Mulla on ehkä puttaamisessa jopa enemmän kuin chippaamisessa. Miettii lähipeliä. Ei kun jäi. No, Rulla. Mene. Siitä on vielä 4 metriä. Joo, ei riittänyt. Tää on aika kapea väylä sitten. Lähdetään silti roivivata. Se on oikea asenne. Aivan suora. Kyllä. On se kyllä. Se on hienoa, kun pallo pysyy väylällä. Niin. Voi että se on hienoa. No nyt otetaan se spuuni. Oho. No, sieltä pääsee pois. Joo, chippiväylälle. Ei mennyt auto. Ei mennyt. Eikö siitä vaan lähtee lipulle niin, kaikkien puskien läpi? Niin. On tuo kyllä niin hirveän näköinen tuossa, että ei siitä varmasti pallo mene läpi. Siinä taitaa vähän kumpukin olla vielä tuossa niin kuin tämä. Jep, ja sitten siinä on aika pitkä toi heinäkin tuossa pallolla. Että... Noin. Yes. Olisikohan se rauta 6 hyvä? Ei oo. Se on rauta 7 ja lyönti. Miten se lähti niin paljon tuonne oikealle? Ja noin paljon pitkäksi taas. Ihan hirveitä vetoja. Mitä ihmettä täällä tapahtuu? On niin paljon voimaa, että ne lentää paljon pidemmäksi kuin pitäisi. Nyt tämä kyllä näyttää tämä tilanne vähän pahalta. Kohta ollaan siinä tilanteessa, että mulla pitää voittaa kaikki loppuväylät, että pelit jatkuisi vielä. Mulla tuli viime kesänä hopeeta reikäpeliä SM-kisoista, niin silloin oppii ainakin tietämään, miten pelataan reikäpeliä. Että ei muuta kuin aina driveri kätteen ja joo, rohkeita se peliä. On kiva pelimuoto, koska saa aina lyödä, että ei ole mitään väliä, että mihin se menee. Jos se nyt vähän taittas. Aika hyvä. Ei, backspinnia. Katsotaanpas. Eli 2 puttia siitä, sinä teit paarin. Eli tämä pitäisi pistää kuppiin. Eihän siinä ole paljon mitään. Ei siinä. Pitää vaan näin tehdä. Ei muuta kuin pistetään kuppi. Kaikki on mahdollista. Joo, kunhan vaan yrittää, niin kaikki on mahdollista. Jos ei yritä, niin silloin ei oo. Ei se kupissa tuo. Mutta oli silti hyvä. Oli se ihan ok. Se oli 1 putti, eli poki kuitenkin vaan. Kun ei olisi rämpinyt siellä metässä, niin se olisi ollut tasaväylä, mutta nyt vähän rämmittiin. Aina voi jossitella. Niin. Sitten tulee tää lempparipäivä. Kyllä. Sanotkin tuossa äsken, että reikäpelleistä, oliko se viime kesänä? Joo. Tuli hopeaa, niin onko se isoin onnistuminen tällä hetkellä golfuralla vai? No siis se ja sitten myös, niitä on aika paljon onnistumisia, mutta ehkä mitkä on päällimmäisenä, niin viime kesänähän tuli silloin 2 SM-hopeeta. Mä sain silloin lyöntipelistä ja reikäpelistä. Sitä edellisenä vuonna tuli niin 2020, kun se nyt oli, niin silloin tuli pronssi SM-meistä. Joo. Niin ne on ehkä mun suurimpia onnistumisia, että se on saanut niin tämän ikäisenä aika nuorena niin 3 SM-mitalia. Ja sitten se, että pääsi sinne Evianiin viime kaudella, niin se oli kyllä semmoinen onnistuminen sille kaudelle, semmoinen palkinto, että ne on kyllä ehkä se päällimmäiset onnistumiset koko uralla tähän mennessä, että sais mahdollisuuden nyt tasoittaa tällä reillä. Joo, nyt pistetään vaan pallo greenille. Nyt ei ole mitään muuta tavoitetta, kun pistetään pallo greenille ja otetaan tämä reikä sillä. Reikäpelissä joutuu näitä hirveitä laskelmia tekemään kanssa, että mitä mulla nyt kannattaa tehdä. Se on vähän vaikea pelimuoto, mutta se on myös, mä tykkään ehkä eniten pelimuodoista reikäpelistä, koska se on semmonen. Siinä ei haittaa, vaikka 1 väylä menee ihan päin honkia. Niin. Että siinä niinku tavallaan sulla on aina mahdollisuus. Kyllä. Ja sä voit aina nousta sieltä vielä, että se on myös vähän jännempi pelimuoto. Triplapoki tuli. No niin, eli tilanne on nyt 2 up Ainolle. Auttia ei ole missään. Nyt voisi olla semmonen väylä, että nyt vedetään drive. Aina kannattaa vetää drive. Kyllä. Se lähti hyvin. Älä ennäkään. Vähän lopussa feidas liikaa. No, mutta se oli silleen hyvä lyönti silti. Joo, muuten oli ihan ok. Ja tuntuikin ihan hyvältä. Vähän ja korkea, se mutta taas. Se on... Oho. Joo, se kääntyi vähän enemmän. Molemmat lähdettiin vähän... Pikkusen lähdettiin hakemaan metän puolelta. Kauhea feidi. Mä nyt nautin näistä punkkereista yli kaiken. Mä menen kaikki sen punkkeriin. Nyt on vähän tuo puu tuossa silleen ikävästi, että pitäisi saada nousemaan. Ei,
No niin. Mut siitä on hyvä jatkaa. Se on hyvän näköinen. Mene. Ei se ole just tommonen kumparädi. Oikealla kentällä tuommoinen pallonpaikka olisi tosi kiva bunkkerissa. Se on aivan ihana. Oh. Niitä aina välillä Niin. tulee. Koittaa siitä tuommoisen 2 metriä ylöspäin lyödä palloon, niin aika haastava. Ja 17 metriä, niin siinä vähän Niin. kädet alkaa vitistä. Varmaan liian lujaa. Ja se on 3 metrissä. Noin. Noin. Edellinen väylä oli Ainolla vaan semmonen työtapaturma. Mitä aina välillä sattuu työtapaturmia? Elikkä tuossa tapahtui pikkuinen käpy peliasetuksia laittaessa. Ei muistettu ottaa kaikkia tasoitusmahdollisuuksia pois sieltä. Niin siinä oli tasoitukset mukana ja peli sanoi, että Aino on niin kuin 4 up tällä hetkellä ja peli päättyi siihen, vaikka todellisuudessa tilanne oli 3 up ja 1 väylä. Jos minä seuraavan väylän voitan, peli jatkuu. Jos väylä menee tasan, silloin Aino voittaa matsin. Jos Aino voittaa tämän väylän, niin Aino voittaa matsin. Elikkä nyt ollaan siinä tilanteessa, että mulla pitäisi voittaa joka ikinen väylä tästä loppuun. Mutta aloitetaan ykkösväylältä uudestaan ja katsotaan, että miten tämän väylän kanssa nyt käypi ja miten tälle matsille käy. Joo. Vähän raffia, mutta... Joo. Aika lailla samanlainen avaus mitä edellinenkin oli. Niin. Täsmälleen samassa paikassa. Mä en halua toista lyöntiä niin. Samaan paikkaan. Että... Täsmälleen sama paikka. Älä saa käydä sinne. Joo, tuonne vasemmalle. Driverin kun ottaa kouraan, niin se ei mene sinne vasempaan, mutta spoonilla minä voisin sinne vetää. Varman miehen taktiikkahan olisi semmoinen, että vetäisi baanalle sen pallon ja varmistelisi sillä rautapelillä, mutta en minä... Ei se kuulu reikäpeliin. Kyllä se drive lyödään pitkälle ja sieltä sitten haetaan se. Hyvä. Kyllä se feidaa tuolla lopussa sitten vielä. No, mutta viimeksekin vedit sieltä oikealta hirveän hyvän lyönnin. Niin. 164, 2 metriä vastatuulta. No on kyllä korkeita nuo männit. Vai 6 vai mitä nuo? Kyllä se meni ihan helposti. Se vaan, että se feidas nyt taas tuonne. Sä oot siellä, missä mä olin viimeksi. Niin. Ihan oikein vielä vastatuuleen tämmönen 160 metrinen. Millä mailalla lähtee tämmönen matka? Mä lähden lyömään rautavitosella nyt, kun varsinkin kun on reikäpelistä kyse, niin ei ole nyt mitään hävittävää. Kyllä, se on ihan vähän se kääntyy. Lyhyt. No mutta sieltä se ainakin sitten spinnaa, tulee se helppo paari. Niin. Nyt kun tiedetään miten tuo greeni käyttäytyy, kun Aino chippasi täsmälleen tästä samasta paikkaa, niin sehän ei tarvi mennä ilmassa kuin sen joku 10 metriä, 14 metriä ilmassa ja loput se rullaa. Ei se on aika hyvä. Ei kun rulla. Stop. Jos toi ei pysähy, niin tää ei se. Ihan hirveä alamäki tuossa. Niin onkin, se pitäisi melkein ottaa heti alas sen kummulle. Ja se on siellä 2 metrissä. Niin. Aivan loistava veto. Ja lopetus sille. Joo. Kiitos. Ja onnittelut Ainolle voitosta. Kiitos. Oli tosi hauska pelata ja mukava, että otit haasteen vastaan. Oli mukava pelata. Ja kesällä voi sitten asiassa ottaa tämmöisen haasteen niin kuin oikealla kentällä. Niin. Otatko haasteen nyt jo vastaan? Otan vastaan. No niin, loistava homma. On sitten tiedossa, että kesällä tulee Ainon kanssa sitten uusi haastematsi tulossa. Jep, katsotaan sitten, että miten oikealla kentällä menee peli. Niin voi joo. Mutta kyllä tämä oli semmoinen selkäsauna nyt, että ei voi muuta kuin pitää itsellä alkaa treenaamaan talvi kovasti tai se kesällä jää sitten aika lyhyen se matsi. Mutta ei muuta kuin oikein paljon kiitoksia, että seurasit videon tänne loppuun asti. Ja muistakaa pitää hauskaa täällä golfin parissa. Sitähän tämä golfi on, että pidetään hauskaa kentällä ja treenaillaan ja ollaan sosiaalisia ja kaikkea sellaista. Klikkaa tuolta tykkäysnappia, jos tykkäsit videosta ja tilaa kanava ja sen sellaista. Ja palataan asiaan seuraavalla videolla. Se on moro!